No niin, täällä ovat sitten studiossa, täällä ovat meidän perusjäsenemme. Täällä on Kalle, Risto, Faarao ja Sakari. Vaikka sanomme ajan voittamiseksi, sanomme vaan tervetuloa. No niin. Jaha, jäsen K. Kuuluttaja, minä haluan sen ehdotuksen keskittymisen. Joo, aivan oikein. Ja sitten jäsen R, hän on juuri palannut ulkomaille, eikö niin? Kyllä, ja minä haluan myös keskittymisrauhan. Mutta jos se kaveri sattuu katsomaan tätä ohjelmaa, joka toinen mun tullivapaat ostokset läpi, niin ottaisi yhteyttä. Näin, tässä on pieni kontakti-ilmoitus, siis vaan, että otetaan yhteyttä tänne. Hei. Ja sitten jäsen, niin kuin kauniimman sukupuolen edustajana, tervetuloa. Heikun keikun vaan kaikki. Kaikille heiloreille sinne heikut keikut vaan. No niin. Sitten jäljellä on täällä jäsen Sakari. Ja hänkin on tänään vapaalla jalalla ja valmiina murtamaan ongelmaa pankkien lukkoja, eikä niin? Joo, minä varaa uloskäytävästä vaan kysyisin. Ei, no nyt ei oikeastaan. Ja näin liidän, näin kiidän. Tervetuloa. Siniset silmät, ruskea tukka. Tummat silmät, ruskea. Aivan oikein, kaikki tosi vaan. Paula Koivunevi, tervetuloa. Hän on meidän tärkeä vieraamme täällä. Tervetuloa. Sinulle on varattu tähän 650 markan rahaa, siis yhteensä 1000 markkaa, jos sä voitat itsellesi ne. Niin sinulle on varattu myöskin tähän postisiirtokortti tai siirtopostikortti, mikä se onkaan, jonka avulla voit sitten lahjoittaa nämä voittamasi varat johonkin tiettyyn hyväntekeväisessä tarkoitukseen, sopiko? Siis, sä kuulet aina neljä eri kertomusta, joista kolme on valetta ja yksi on totta. Siis jos sinä arvaat väärin, niin sinä menetät 100 markkaa näitä Tervakosken papereita. Kyllä, mutta jos onnistut arvaamaan oikein, niin sinä menetät vain 50 markkaa. Säännöt ovatkin TV-kilpailujen kaikkein hauskin kohta, niinhän Jukka Kajalakin sanoo. Niin, hyvää yötä vaan sinne. Jaha, no niin, ja me täällä tunnistamme sitten esineitä. Jaha, ja ensimmäinen tunnistettava esine on tässä. Tämä olisi siis tunnistettava. Tästä esineestä on meidän klubimme lipeäkielisillä jäsenillä mitä uskomattomampia juttuja, mutta yksi jutuista on totta. Tekin siellä kotikatsomoissa, te voitte hieroa omia esineitänne, tai omia nystyröitänne, siis älynystyröitänne hieroa, ja koittaa arvata ennen meidän kilpailijamme, mikä tämä esine on. No niin, pankaa ne jääkaapin ovet kiinni ja tulkaa mukaan meidän kanssamme. Tässä on siis esine, mitä jäsen K, mitä mieltä hän on siitä? Aivan oikein. Tämä on aivan tuttu esine. Tämä on aivan tuttu esine meikäläiselle. Aikoinaan, kun erilainen kanssa teimme filmiä Tuntematon sotilas, niin siinä minä tulin tutuksi näiden kanssa. Minulla oli muuten tehtävä siitä filmissä, mitä olin siinä esinyin kuolleena venäläisenä. Ja pääasiassa minä toimin sinä kesänä kyllä rekvisiitauton kuljettajana. joo, oikein tuttu esine. Näitä me heittelimme sinne auton lavalle ja näitä näyttelijät heittivät sitten sinne aseikkoon. Nämä kuvasivat käsikranaatteja. Tiedättehän te muuten, minkälaista elokuvatekniikka on siinä aamupäivällä. Tämä Taisto Sinisalo heittää granaatin. Niet politiikka. Veikko Sinisalo. Taisto metsää granaatteja heitteli. Aivan oikein. Ja sen jälkeen sitten tulee lounastauko. Ja sen jälkeen räjähdysryhmä tulee oikeat pommimiehet. Siihen laittavat siihen dynamiittia. Ja sitten lounastauon jälkeen otetaan turvallisen matkan päästä räjähdyskuva. Vau! Noin. Sen jälkeen viedään näyttelijä siihen paikalle. Ja jos tarvitsi vaatii, niin ketsuppia naamaan. Ja se... Ai niin, noin. Menee hivenen ulos aiheesta, mutta näin on. Siis jäsen K on sitä mieltä, että tämä on siis, tämä on Suomen sodan aikuinen varsikäsigranaatti, ei kun Suomen sodan aikuinen käsivarsigranaatti. Se on rekvisiittikäsigranaatti, hyvä. Joo. Hän on sitä mieltä. No niin, mitä mieltä on jäsen R? No, en ainakaan sitä mieltä. Tämähän on puuta. Kyllä minä armeijassa heittelin näitä harjoituskäsikranaatteja, niin nehän oli aivan niitä aitoja jötiköitä, mistä oli otettu vaan se, joka sanoi pum, pois. Onko se rotuli vai mikä se oli? Mikä pamahti kauhean? Kyllä se on rotulia. No niin, mutta tämä on siis puuta ja tämä on puupatukka. Siksi tätä vieläkin kutsutaan saleilla, puupatukka. 20-luvulta voimailuväline.
Ennen oli kuukaa nämä miesryhmä esiintymiset, niissä oli semmonen säpinä. Hui, kamalata. Joo, ja miehet käytti näitä silloin aivan samalla lailla, kun nämä naiset käyttää keiloja tänä päivänä. Niin. Ja alun perin tämä oli kyynärvarren kehittäjä, siis tämän lihaksisto, mikä turvaa hirvittävästi tätä, kun näin taivuttelee ja näin, koska paino on täällä. Näin, ja. Näin, ai, mulla on tuo veneluumen nyt. Ja milloinhan viimeksi, se oli 50 stadionilla, nähtiin näitä viimeksi tässä miesten ja näissä loppunäytöksissä. Kyynärvarren kehittäjä. Jaha, siis jos sen ehdollista, että tämä on siis kyynävarren tai kyylävarren kehittäjä, kyynärvarren kehittäjä, jota käytetään myöskin miesvoimistelussa. Kyllä. Tätä. Selvä. Näin maskukliinisesti puhui sitten jäsen. Ja sitten kauniimman sukupuolen edustaja. Minusta tuntuu, että tämä on hyvin lähellä teitä. No, voi sentään. Kyllä nämä pojat oli pahasti härhäteillä. Ha, niin kuin aina pojat. Juu, no nyt oli kyllä todella pahasti härhäteillä. Nimittäin kun minä olin koulutyttö, niin minulla oli tapana olla aina kesätöissä. Minä olin eräänäkin kesänä sairaalassa, sairaalan keittiössä, keittiöapulaisena. Ja siellä sairaalan keittiössä näitä oli aina kaksi. Erittäin puhtaaksi vestyynä ja aina päivittäisessä käytössä. No, katsokaa nyt. Kun sairaalassa on niin monenlaisia potilaita, esimerkiksi leikattuja potilaita ja sitten on hyvin heikkokuntoisia muuten ja onpa potilaita, joilla ei ole ollenkaan hampaita. No, eihän heille voi antaa ruuaksi esimerkiksi, mitä sinä nyt sanoisin, jotain oikein kovaa ja koko lihaa ja kuoripäällisiä, niin ei voi antaa. Joten heille on ruoka muussattava. Ja on paljon muutakin muussia kuin perunamuussi. On vihannesmuussia, on hedelmämuussia, on jälkiruokamuussia ja liha me aina muussattiin ennen kypsentämistä ja keittiön pääemäntä, hän oli hyvin kookas tummanainen ja hän oli erittäin ankara siitä, että emme panneet pikkusormiamme tähän muussimyllyyn, mitä ei niitä olisi siitä möyheestä sitten enää löytänyt. Joo, tämä on muussinuija. Mutta meillä oli nämä nuijat, ne oli maalattu. Oli keltainen, oli perunoita varten ja sininen oli sitten lihaa varten. Tämä on aika haalistunut. Mutta kuten sanottu, kertaan vielä, muussinuija. Siis tämä on niin kuin muusin uija, taikka niin kuin haalistunut lihamuushinu. Kyllä, aivan oikein. No sitten jäljellä vielä jäsen, mikä hänen mielipiteensä on tästä asiasta? No niin. Tämä esine on joskus uponnut. Minä taidan olla ainoa tästä porukasta, joka on ollut merillä. Mutta jokainen tästä varmaan on käynyt Turussa ja Suomen joutsenessa. Minä en ole ollut Suomen joutsenessa. Minä asun siellä jopa ihan Suomen joutsenessa vastapäätä siellä. No, minä kävin siellä aikanaan merimieskoulua puoli vuotta, kunnes erosin epäselvyyksien vuoksi. Tämä samanlainen nuija esiintyy samanmallisena Suomen joutsenessa. Sama tehtävä niillä ainakin on. On. No, mitäpä tässä pitämään enempää jännitystä yllä, kun voin rehellisesti tunnustaa, että tämä on ruorintappi. Ruori? Oikea valtamerialuksen ruorintappi. Tappi. Kun mennään maailman merillä, niin on ruorin hoito aikamiesten puuhaa. Nämä tapit auttaa nimittäin vääntämisessä. Kun pasaatituuli iskee, mesaanit ulvoo ja alus kiertää ja kampee mainikin harjalla, silloin ruorimies roikkuu näissä tapeissa. Ja muiden henki roikkuu ruorimiehen hyppysissä. Ei se no, näin on. Joo. No käytetään tätä muuhunkin tarkoitukseen. No. Monet on varmaan nähnyt amerikkalaisia merirosvoelokuvia. Tällaisilla tapeilla ne rosmot siellä vaan kalahottelee vartioita. No, anta olla vaan. Tuon tuostakin. Tämä kyseinen tyvi osa kuuluu ruorin kehään ja on irronnut siitä. Joo, niin kuin tämäkin tästä. Ei se nyt lähde. Joo. Tämä on varmaan on jostain Suomenlahteen. Kyllä se lähtee noin. Aha, niin. Tämä on varmaan jostain Suomenlahteen uponneesta aluksesta. Kenties Ruotsi-Suomen ajoilta, luultavasti Kotkan etustalta, venäläisaluksesta nimeltä Nikolai. Tässä kannassa on nimittäin iso N. Z-hän se on. N. Varressa on selviä laivamaton puru-uria. Joo, jäsen on siis sitä mieltä, että tämä on jonkinlainen vartijan kalautin. Taikka eikö ruorintappi? Siis merivartijan kalautin. Taikka, niin no, antaa olla. Siis ruorintappi, niinhän se oli joo. No niin, hyvät ystävät, katsojat, nyt on sitten nämä valheet ladeltu ja nyt on arvaamisen aika. Tekin voitte siellä kotikatsomoissa arvailla, mikä tämä olisi.
Me annamme teille aikaa siellä jääkaappienkin äärellä. Sulkekaa nyt se radio ja tulkaa mukaan, sillä meillä on täällä oikeastaan vielä täällä... Teillä on täällä aika hauskaa itse asiassa. No niin, mikä tämä on? Nyt on Sotkassa kevättä ilmassa. Muhka Baden-Baden tuoli nyt vain... Vain 169. Sotkasta myös vaihtopäälliset. Onneksi on pyöriä, joiden maalipinta kestää. Aito suomalainen Helkama pitää pitänsä kovissakin tilanteissa. Iskun kestävä ja luontoystävällinen jauhemaalaus upeissa väreissä, nyt Helkama pyörissä. Kuulkaas mullan nuput, niitä on yksi, kaksi tai kokonainen kimppu ja niitä on ilo antaa etenkin naisille, äidille tai sille toiselle. Niitä silloin tällöin kannattaa kantaa, että pysyy sisäruokinnassa. Arjestakin tulee juhlaa, kun niitä ostaa vaikka itselle, sillä laulussakin sanotaan, että antaa kaikille kaikille kukkia kukkia vaan, että mistähän tässä nyt on kysymys. Lihassäryn ja nivelkipujen paikallishoitoon Mobilaat. Emulsiovoidetta tai geeliä sivellään suoraan kipeään kohtaan. Tehoavat lääkeaineet vaikuttavat vahingoittuneessa kudoksessa. Mobilaat lievittää. Nopeasti ja pitkään. Mobilaat. Sinne, missä kipu on. Osta kotipizzan perhepizza. Haat jäätelökakun kaupan päälle. Elämyksiä pala palalta ja kaikkien aikojen äänekkäin vohveli. Muista kukalla kaveria, rauhoita rakas ruusulla, heitä kimpula ystävää. Nyt kukitetaan koko Suomi äideistä ylioppilaisiin. Fongaa kevään värit Carsonilta ja Haloselta. Timanttiset on Aare Saari. Orient-kello naisille ja miehelle 299. Timanttiset Lappeenrannan kultakello. Jaha, ja valheet täällä sen kun jatkuvat vaan. No niin, sellainen pötikkä tämä sitten oli, mutta kovin eri mieltä tuntuvat olevan meidän klubimme jäsenet. Mutta nyt keppi onkin sinulla. Ole hyvä. Kuka oli oikeassa? Musta tuntuu, että kaikki valehtelivat. Niin, mutta... Mutta nyt. Ehkä vähiten jäsen... Siis hän sanoo jäsen... No niin, ei, selvä. Jäsen K. Ai jäsen K, niin kuin K. Hyvä on. Me onnittelemme Paula Niemeä. Paula, Paula Toivoniemeä. Hän menetti vain... 50 markkaa. Valheet se kun jatkuvat. No niin. Tämä esine onkin hieman sirompi. Mikä tämä on, jäsen? Katsotaan jostain. Aivan oikein. Varmaan kaikki luitte. Tässä taannoin sanomalehdessä oli tieto siitä, että Itä-Pasilassa joku aika taaksepäin, niin tuulen pyörät takertui sellaisen pienen koiran, sellaisen perhosen tyyppiseen koiran. Ja otti, rieputti ja huis heitti ties minne. En tiedä, onko tänä päivänäkään löytynyt. Niin Suomen pienkoira-perhosliitto sitten päätti
turvalaitteita ruvetaan rakentelemaan tälle pienelle koirille, ja tässä on juuri sellainen. Tämä on perhoskoirapanta. Tämä tästä laitetaan pienen koirulaisen kaulaan, ja tämä sitten takiliepeeseen kiinni, niin tämä on juuri sitten tuota pitkän takin malli, koska tämä varsi on näin lyhyt. Juu, tämä niin vaan takiliepeeseen ja koirulaisen kaula tähän, ja siitä vaan sitten hauva hulmoamaan. Hyvä on, hyvä on. Minä tiedän, että ajokoirien kasvattaja, näinkin tunnettu jäsenk, on perillä näistä koiruuksista. Mutta mitä mieltä on jäsen? No minä olen eri mieltä. Te nyt moititte minua varmasti liiallisesta urheilumielisyydestä, onhan Anssi Kukkonenkin hyvä ystäväni, mutta tämä on Laukkaan kuntoinstituutin kehittämä kuntopyörän juomapulloteline. Kyllä, kyllä, kyllä. Tuota, nythän on niin, että siis minä vielä sanon, että tämä ei ole missään tapauksessa ulkona polettava kuntopyörä, vaan siis sisätiloissa paikallaan polettava niin kuntopyörä. Ja siihen tämä juomapulloteline. Niin. Ja oletteko te käyneet muuten näissä kuntokoulussa? Mä en voi käydä, kun mun nilkat ei kestä. Eikä minä ole kerinnyt. Joo, kannattaa käydä, kannattaa käydä. Kyllä, kyllä. Siellä on nimittäin tämä uusi kuntotesti ja sen yhtenä osana on tunnin pyöräily. Ja sehän on kovaa touhua se tunnin pyöräily, mutta se sopii yhtä hyvin vanhoille kuin aktiivillekin. Ja tuota, nyt kun tunti poletaan, niin siinähän tulee armoton hiki. No, aivan märkä poika. Minä paljon kotona yleensä kyllä, eikä saleilla. Joo. Mutta tämä oli sikäli hyvä keksintö, että tämä tuota laitetaan tähän puseron rinnukseen kiinni ja sitten kun poika vaan polkemaan. Mm. Ja se voi siitä samalla ottaa pullosta niitä pieniä hömpsyjä. Pullo nestettä. Tässä kiinni. Vai? Kyllä, kyllä. Se tulee tähän kiinni näin. Ja tuota, sitten voi vielä siihen päälle verrata sitä juodun nesteen ja sen poljetun matkan määrää, sitä suhdetta toisiinsa. Tämä on oikein hyvä keksintö. Kyllä, varmasti joo. Siis jäsen on sitä mieltä, että tämä on kunnan polkijan pullonteline. Se on varmaan. Tai paremminkin kuntopolkijan pullonteline. Niin, se on, juu. Sitten kuinka tahansa. Se on, juu. Ja sitten mitä mieltä on tämä Fiisaamman sukupuoledustaja? Voi voi. Fiksuman, Fiisaamman. Kyllä, kyllä, pojat nyt puhuu ihan moskaa. Ei minusta. Minulla oli nuorena tyttönä ollessa sulhanen. Ja ei, kyllä, minulla oli sulhanen. Ja aina kun hän tuli, niin oi, se oli ihanaa. Hän oli soittokunnassa ja hän sai aika usein lomia. Ja kerrankin oli semmoinen valtavan suuri paraati Helsingissä. Ja sitten me oltiin sovittu, että me tavataan sitten sen paraatin jälkeen. Ja juu, me oltiin sovittu, niin kuin, että me tavataan suurkirkon siellä taimasten portaiden luona. No, minä odotin häntä ja sitten hän tuli ja hän juoksi minua vastaan ja minä juoksin häntä vastaan. Ja sitten me halattiin ja tämmöinen oli välissä ja se sattui mua ihan tissi. Aha, se oli mitalli ilmeisesti. Vai? Ei, kun tämähän on nuottiteline. Kun hän oli soittokunnassa, niin hän piti tätä käsivarressa ja nuotit oli tässä. Joo. Vaikka hänen kohdallaan se oli aivan turha, nimittäin hänhän osasi ihan jokaisen nuotin ulkoa. Niin varmaan. Joo, kun hän soitti ihanasti. Niin, mitä? Hän soitti niin ihanasti Glenn Millerin kuutamosonatin. Hän soitti sen niin nopeasti ja raippaasti. Hän soitti klarinettia. Joo, siis tämä on jonkinlainen nuottiteline. Aivan oikein. Selvä. Sitten täällä on jäljellä vielä jäsen. No niin, vai onko totuuden puuska iskenyt häneen? Mitä tämä on? Luitteko muuten lehdistä, kuinka Itävallan kiertävään valtion sirkukseen tilattiin eräästä sysmäläisestä pienestä nahkuripajasta paraatihevosten nahkapäähine? Kyllä. Siitä oli oikein pääkaupungin lehdissä. Minä en tiedä, mistä tänne on saatu osa tällaista päähinettä, mutta Turussa näin Sirkus Finlandiassakin samanlaisia sirkushevosten päätöhtöjen pidikkeitä. Niin. Tämä on aika uusi, mutta hevosen haju on mukavasti esillä. No elää nyt selvästi. Niin. Tämä metallinen yläosakin noudattaa Viinin kaupungin vaakunaa. Selvä. No niin, sellaisia päästeli jäsen Sakari, tunnettua sirkussukua itsekin. No niin, ja nyt jännitys on varmasti huipussaan. Ja sillä valheella ompii pitkät jäljet. Jaha, ja nyt totuuden torvi törähtää. Siellä kotikatsomoissakin kannattaa riisua päällysvaatteet ja siirtää sohva hieman lähemmäksi. Noin, ei enempää, tuolla tavalla. Sillä nyt on totuuden hetki tullut ja torvi törähtää. Mikä on tämä? No, valehtelisin, jos sanoisin, että tiedän. No? Täytyy arvata. Jäsen F puhui totta. Jäsen F puhui totta. Hyvä on siis. Ai.
Totuus ei pala tulessakaan. Noin, kiitoksia arvaajalle. Jaha, ja näin me vaan etenemme huimaa vauhtia kohti lopputekstejä. Mutta mikä onkaan siellä tilanne pikku sikkerilläni? No niin, oho, pykälät tiellä. No niin, siinä on satanen jäljellä, ei se mitään, varmasti sen verran joo. No lasketaan sitten illalla kotona, kun päästään sitten satanen sinne, että tänään on niin. Mutta nyt valehtelemaan, ja viimeinen esine viehättävä sihteeri, niin ojentaa sen minulle tänne näin. Ja tässä tulee valheita, ja tässä menee valheita. Sitten semmoiset pika valheet ja jäsenkoo. Kyllä aika rientää, kello kuluu. Ahaa, justiinsa. Tämä on oikein hyvä. Ei istuasitti varmaankaan tiedä sitä, että minä filmasin viime kesänäkin. Porvossa siellä ja olin siinä kaupunginmuseon läheisessä, on rakennettu valtavat lavasteet. Ja siinä oli sitten semmoinen pieni kohtaus, jossa minäkin olin mukana. Ja poikkesin sitten sen jälkeen sinne museon sisälle. Ja siellä minä tämän esineen sitten näin. Tämä on juhlavaljaiden osa. Muistattehan te historiakirjoista tämä Aleksanteri II, kun hän oli valtiopäivillä, Porvoon valtiopäivillä, ja hän juhlavaunulla hänet tuotiin sinne, niin hänen juhlavaunujensa oikeanpuoleisen aisan koriste on tämä. Aisa tässä, setolkka tossa ja kilkkaamaan vaan. Tämä on oikein kaunista käsityötä. Terveisiä vain. Porvooseen. Terveisiä vaan Helsingin Vasilborgo. Ja sitten jäsen. No, minä nyt olen vähän harrastanut tuota säilää ja florettia. Aina hän puhuu urheilusta. Niin puhun. Niin. Ja tämä on kyllä vähän vanhempaa mallia. Jaha. Tämä. Säilä. Tämä on varmasti jostain Ruotsi-Suomen vallan ajoilta. Tämä tuosta kun otti ja noin silpasi, niin siinä lenteli kaikkia. Matsat auki ja suolenpäkki. Niin, meillä vielä pikku hiljaa sit on nyt, että valheet saavat tuulta alle. No niin, sitten jäsen. Kyllä se oli silloin. Täytyy nyt ottaa vähän rauhallisemmin. No, minä sanon, mikä tämä on. Tämä on lainattu E-instituutin kauppamuseosta Helsingin Roihuvuoresta. Kyllä, ei ole muuten mikään naurun asia tämä. No niin, tämä on vuosisadan alun sellaisen vaan punnuspää. Kyläsepä tämän takoin. Joo, kyllä sepä se ding ding ding, takoi näin. Ja sitten vaakitushallitus koepunnitsi tämän. Tähän pantiin puolen kilon punnus ja muut punnukset ympärille. Varsi meni tuosta noin jotenkin. Tällä muuten oli aivan oma nimikin. No. Tätä sanottiin ruplapuntariksi. Ruplapuntari, se on varsin painavaa tekstiä muuten tuo. Okay. Ja sitten jäljellä onkin viimeiskin jäsen. Sakari, mikäli hän haluaa. Seinälle ripusettava kynttilä jalka. Turun linnasta. Sen restauroitavasta osasta. No olen minä sen verran linnassa ollut, että tiedän, että tämä on käytävä valasimista. Siitä käytävästä, joka menee pääsisään käytävän yläpuolella. Sen kattohan on tuettu seiniin vinoparruilla. Ja jokaisessa parrussa on tämmöinen kynttiläjalka. Tuosta vaan ripustimeen, liekki palaamaan ja reistä siivi löytyy. Pitsimäinen valokuvio muutenkin niin tunnelmalliseen linnan käytävään. No niin, ja sen pituinen se. Ja nyt onkin jännitys kotimaan katsomassa huipussaan. Siellä kannattaa muuten riisua päällysvaateet, heittää monopolipelit sikseen, tai myöskin nuo monopolipelit sikseen, ja mennä suoraan arvaukseen. Mitä mieltä on viehättävä arvaajamme tästä esineestä? No niin. Jännitystä? Omituisen näköinen, ainakin. Kertomuksen näköinen? Omituisen näköinen, mutta täytyy arvata. Niin? K. Jäsen K. Vau! No niin. Vau siellä, mutta nips naps täällä. Väärin meni. Nimittäin täällä sanottiin K ja nips naps setelit taskuun. Jäsen R oli oikeassa, sillä tämä todella on. Tämä ruotsivallan aikuisen miekan rystyssuojus. Tällä tavalla, mutta me kiitämme iästyttävää. Jalleria, teidän jalleria, kukkuu!